callaron. Please visit the phone. Subo. Thank you.
Gentlemen, welcome to Helsinki Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened. Keep the unveil of all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fastened seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as items may have moved during the flight. And please remember to take all your personal belongings with you. Smoking is not permitted. If you have a connecting flight, please pay attention to local domestic transfer customs rules. As a member of our loyalty program, Norwegian Reward, you get cash points every time you fly. Sign up now and start earning your way to discounts and free flights. For more information, you will find us at norwegianreward.com. We thank you for flying with Norwegian and look forward to seeing you on board again soon. Thank you and good night. Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinki-Vantaan lentokentälle. Olkaa hyvät ja istukaa vielä paikoillanne. Turvavyö kiinnitettynä ja pitäkää koneen käytävä vapaana kaikista käsimatkatavaroista, kunnes kone on täysin pysähtynyt ja turvavyömerkkivalo on sammutettu. Olkaa varovaisia, kun avaatte matkatavarahyllyjä, sillä matkatavarat ovat saattaneet kiikkoon lennon aikana. Ja muistakaa ottaa mukaan kaikki henkilökohtaiset tavarat. Haluamme vielä muistuttaa, että tupakointi on edelleen kielletty. Mikäli teillä on jatkolento, kiinnittäkää huomiota paikallisiin jatkolentojen tullimääräyksiin. Norwegian Reward kantaa asiakasohjelman jäsenenä ansaitset cashpoint-pisteitä aina kun lennät. Rekisteröidy nyt ja ala kerätä pisteitä, joilla saat kavennuksia ja ilmaisia lentoja. Lisätietoja löydät osoitteesta norwegianreward.com. Kiitämme, että valintanne oli Norwegian ja toivottavasti tapaamme pian uudelleen. Kiitos ja hyvää yötä! Thank you.